Talouden viikko jatkaa ja aiheena siis tänään yrittäjyys. Ja otetaan tähän kärkeen yksi viikon poiminta, joka on siis lukuodotus. Odotetaan huomenna julkaistavaksi siis päivitys työttömyysasteeseen. Heinäkuussa se oli se luku, joka saadaan hetken päästä ruutuun, eli 7,8 näkyy tässä tämä meidän työttömyysasteen kehitys, ja siellä viimeisenä näkyy Nordean ennuste, joka on, että se olisi siis elokuulle 8. Miten te näette työttömyysasteen kehityksen? No itse asiassa mä näen tämän työmarkkinoiden kehityksen hyvin heikkona ja siellä on suuret uhkakuvat. Tuo työttömyysasteen trendiin tuijottaminen ei ole kovin hedelmällistä. Siinä on plus-miinus ongelma, eli me ei faktisesti tiedetä lyhyellä aikavälillä, onko se just 7,8 vai 8,0. Työttömyysaste on muutenkin työmarkkinat katsotaan ehkä vähän huono mittari, että siellä on nämä työllisyydet ja laaja työttömyys, mä mieluummin puhuisin siitä. Ja laaja työttömyys, meillä on kuitenkin yli 450 000 yksilöä tällä hetkellä, ja se on todella huolestuttavaa. Eli ainoa se, mitä voidaan näistä yksimielisesti sanoa, on se, että nämä luvut on liian korkeita, kun puhutaan työttömyydestä. Ja sitten me päästään takaisin siihen keskusteluun, jota äsken jo aloiteltiin, ja nimenomaan keskisuuret yritykset, joissa on paljon työllistämispotentiaalia. Niin Antero, miten näet, mitkä on ne konkreettiset toimet, mitä hallitukselta nyt odotetaan, jotta tämä työllisyys lähtisi paranemaan? Työllisyyspakettia odotellaan kolmikantaisessa valmistelussa. No, valitettavasti mä epäilen suuresti, että sieltä mitään uutta hyvää tulisi. Tämä työttömyys meillä on valtavan suurta. Ja samaan aikaan tekemätöntä työtä tässä yhteiskunnassa on ääretön määrä. Me ei kaikkea työtä tekemällä saada koskaan tehtyä. Kysymys on siitä, että millä me saadaan se työpaikka syntymään. Ja se edellyttää sitä, että työllistäminen on taloudellisesti kannattavaa. Ja yhteiskunta on muuttunut hirveän paljon volatiilimmaksi. Tilanteet muuttuu yllättävän nopeastikin ja yritysten on ihan toisella tavalla huomattavasti vaikeampi tarjota se 8-4 työpaikkaa, jonka voi turvata vuosiksi eteenpäin, vaan tilanteet muuttuu. Tilauksia tulee, välillä niitä tulee vähemmän, jotta yritykset uskaltaisi työllistää nykyistä enemmän, niin sen työllistämisen riskiä tulisi erityisesti madaltaa. Ja silloin päästään semmoisiin vaikeisiin asioihin kuin, että kuinka helppo on esimerkiksi irtisanoa, kuinka pitkä on koeaika. Ja mä uskon, että sieltä erityisesti olisi saatavilla näihin pienempiin yrityksiin, jotka saattaa ajatella 5 hengen yritystä. Jos se työllistää yhden ihmisen, joka osoittautuu täysin virheelliseksi, se saattaa kaataa koko se yrityksen. Nämä 5 ihmistä, jotka siinä yrityksessä työskentelee ennen kuin tämä henkilö rekrytään, niin tietää kyllä, että mihin tarvittaisiin käsipari auttamaan. Sitä työtä siellä kyllä on, mutta uskalletaanko ottaa se riski, että ihminen työllistetään, niin se on tällä hetkellä tarpeettoman suuri. Jos me ajatellaan, mitä haittaa siitä koituu tälle yhteiskunnalle, että tätä potentiaalia ei hyödynnetä, niin onhan se hassu, että me ei saada työmarkkinoita toimimaan nykyistä paremmin. Toki siellä on sitten puntarissa yksilön epävarmuus, jonka kanssa pitää elää, jos irtisanominen on helpompaa. Mutta Mika, näetkö sinä, että Antero toi aiemmin esiin senkin, että työn hinta ei välttämättä ole se ratkaisu, mutta nimenomaan tämä kankeus työmarkkinoilla? No se on osatekijä. Riskin kanssa joutuu tässä yhteiskunnassa elää sekä yrittäjä että työntekijä. Ei sitä voi poistaa millään vippaskonsteilla kukaan. Kyllä tämä työllistämisen problematiikka ja miten tämä ylipäänsä meidän yhteiskunnassa on järjestetty, niin se on tärkeä kysymys. Mun mielestä se pointti on siinä, että tätä tavallaan niin kuin samantyyppistä pieniä parametreja muuttamalla olevaa politiikkaa on nyt harrastettu tässä 10, 15, 20 vuotta, ja koko ajan meillä itse asiassa tämä laaja työttömyys on noussut. Meidän työmarkkinoiden tilanne on koko ajan heikentynyt ja heikentynyt. Eli sano suoraan, mikä on se keino, mitä tarvitaan? Onko se tämä, mitä Antero viittasi? Me pitää helpottaa irtisanomisia, me pitää helpottaa uuden työntekijän palkkaamista. Mitä sen vaaditaan? Ne on osatekijät. Mun mielestä olennaisempaa tässä, kun puhuu irtisanomista ja helpottamisesta, on se, että se politiikka suuntautuu aidosti sillä tavalla, että meidän järjestelmät on yksinkertaisia, ei erilaisia härpäkkeitä lisää. Ne on kilpailukykyisiä sekä hinnan että joustavuuden suhteen. Ja varsinkin meidän pitää nyt kiinnittää huomiota siihen joustavuuteen. Se on todella tärkeää. Ja kun me tiedetään, että se on näihin pieniä ja keskisuuriin yrityksiin, ei niillä ole isoja buffereita, niin kuin Antero sanoi. Se tarvii
Okei, se on vähän kliseinen, kun me puhutaan tästä paikallisesta sopimuksesta. Paikallinen sopiminen on moniulotteinen asia ja sitä aidosti tulisi tässä yhteiskunnassa viedä eteenpäin ja kokeilla. Ainakin se toisi jotain uutta tähän vanhaan, mitä tässä on niin kuin vedetty pitkän aikaa. Ja tämä nykyinen järjestelmä tuossa, kun me yhä edelleen pyritään siihen niin kuin one size fits all, kun yritykset on hyvin heterogeenisia, ne on eri elämänkaaren vaiheessa, ne toimii eri alueilla, niillä on erilainen varallisuus pohjalla, minkä puitteissa toimia, niin sen takia me tarvitaan nimenomaan sitä joustoa. Mä korostan sitä tekemätöntä työtä on vaikka kuin paljon, ja niin kuin erityisesti sitä silmällä pitää, niin sehän on käsittämätöntä, että me pidetään näin suurta joukkoa ihmisiä. Tavallaan me työnnetään syrjään tästä yhteiskunnasta, ajetaan heidät ahtaalle, samalla kun sitä työtä kuitenkin olisi tehtäväksi. Joo. Se jousto, ymmärretään nyt, jotenkin se jousto on käännetty niin kuin työntekijää vastaan. Mutta mulla on vaikea niin kuin hahmottaa sitä kokonaisuutta. Itse asiassa näissä tilanteissa, missä me edetään tässä maailmassa, lisääntyvässä kilpailullisuudessa, lisääntyvässä volatiliteetissa, niin se jousto on paras, melko lailla hyvä suoja sille työntekijälle. Ilman joustoa tästä syrjäytyy vielä enemmän ihmisiä työmarkkinoiden ulkopuolelle ja se vastaa sitten yhteiskunnallisesti kallista. Mika, mainitsit tuossa hetki sitten, että sen sijaan, että tehtäisiin tällaisia suuria uudistuksia, niin on erilaisia härpäkkeitä. Onko siitä yksi konkreettinen esimerkki tämä hallituksen 5 000 euron innovaatioseteli? Onko se härpäke? No, ehkä se enemmän sinne niin kuin härpäkepuolelle menee kieltämättä. Mä en nyt tunnista tätä niin perinpohjin, en osaa sanoa, mutta juuri tästä. Mutta se pointti on just, ei erilaisia poikkeuksia. Ne jää tähän yhteiskunnan sisään, ne jäykistää meidän systeemiä entisestään sit tulevaisuudessa. Yksinkertaisempaan ja tehokkaampaan suuntaan. Se on mun mielestä se tie, millä me pitäisi eteenpäin mennä. Kiitos teille kummallekin vierailusta. Tämä oli Talouden viikko tällä kertaa ja myöhemmin tänään vieraana nähdään muun muassa Jari Tervo. Kiitos. Kiitoksia.